Ai niinpä joo. Niin. Hyvä sinä. Pelasin ennen loveilla. Niin. Mä suosittelen silti pitää loveilla, mutta laitat ehkä teksturit mediumiin. Se näyttää, tai itellä on ainakin tälleen. Tää näyttää ihan hyvältä ja frameit pysyy ihan ok. Ihan kaikki lovella peitsi teksturit. Millä resolla sä pelaat? Se oli kai, odotapa, no mä katon äkkiä. Mietit, jos se sulle ei ole niin tärkeetä resoluutio, niin... niin. 1680x1050. Ah, meillä on ihan sama resoluutio sit. No kun mä pelaan aika paljon, mulla on just semmoinen mulla on pari kaveria, jotka pelaat. No mä suosittelen, että sä teet yhden muutoksen sit sun asetuksiin. Laita anti-aliasingia. Kato, että paljon sun frameit tippuu, jos sä heität sen ultralle. Mulla itellä ultralla, niin näkyy paljon tarkemmin pitemmälle. Anti-aliasing, missä? Joo, se on se melkein ylin. AA. Anti-aliasing. Joo, se on reumanan pehmennys, se auttaa nimittäin ainakin itellään niinku... Muuten reunat on niin tökkösiä. Tälleen tää niinku on ihan hyvän näköinen ja mun frameit on silti paremmat kuin pelata Full HD:llä tai 2K:lla. Okei, se on yllätys, että paremmat kuin 2K:lla. Okei, okay, no jos sä et näe mitään eroa pitemmällekään, kun katot, niin sitten sä voit oikeastaan sen ottaa pois, koska se vie turhaa freimejä. Se on itellä se, mä huomaan ihan vitumoisen eron siinä ja mä ärsyttää silmiä se. Sen takia mä en hirveästi pienemmällä resolla halua pelata, että se rupeaa olemaan niin tönkön näköistä. Mutta mun näyttäisi vaikeasta striimiä päällä pelata tätä, niin... Joten, ei voi mitään. Mikä näyttäisi sulla? RYC390. Mennäisin, että mä myyn tän jossain vaiheessa pois ja ostan joku uuden. Tai ihan hyvää muuten, mutta striimaamisessa PUBGissa tää ei enää oikein meinaa jaksaa. Mut jos ei striimaisi, niin tosiaan saatana hyvä, ei tää jaksaisi hyvin pelata vielä. Tää on niinku periaatteessa 970, mutta AMD:n puolelta. Sinänsä niinku, jos sulla ei pyöri PUBG, niin sulla on sieltä hyvä kone, jos se ylipäätään vaan pyörii. Joo, ei tää sille niinku huono kone oo, mut ei tää oo enää niinku mitenkään hirveen hyväkään. Tää on semmonen niinku medium kone. Rossu on ihan ok vielä, mutta näyttäisi rupeaa olemaan, että pitäisi vaihtaa, jos meinaa niinku pelata hyvillä grafiikoilla, mutta... No joo, mullakin näyttäisi... Ei sitä Twitch-manissia tuu niin paljon. Se on varmaan hyvä niille, jotka on niinku top-streameja. Vittu, nehän pystyy joka kuukausi ostamaan uuden koneen subirahoilla. No, mutta... Mut siis tämähän just tää, mikä tää Forza tai mikä tää on. Niin, se on ruottalainen. Niin, uuden näyttöohjelman ihan vaan sitä takia, sen takia, että se kone ei lakaa, kun sitä stream näyttää. Niin, no se kulma ei silti auttanut hirveästi, että sillä on vitusti ongelmia joo, siinä, kun... Mä ymmärrän, kun mitä mä oon kattonut, niin onko siellä joku 40 tyyppiä parhaimmillaan sen ympärillä tööttäilemässä ja ajeelle, niin vittu, en usko, että yhtään ihmettelee, että sadesäällä kone rupeaa vähän niinku, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. Siis kun kaikki vaan keskittynyt tappamaan Forsenia, niin pian hauskaa. Se on sen, että mä ymmärrän, että varmaan... Shroudilla on paljon mukavempaa, kun eihän sen kimppu, kun ne stream sniperit tulee, eihän ne tule tappamaan sitä, ne tulee vaan kerää huomioon. Että sen nyt on ihan mukavempaa, mutta on sekin varmaan vittumaista, että saatana mä haluan pelata täällä rauhassa, niin porukka tulee vaan tumputtamaan viereen. Mut sinänsä Forsen on helppo tehdä niinku semmosia pelejä, se on free niinku, niin tota BB-tä silleen vaan. No, joo, Battlepoja saa ihan vitustia. Tekee 15 tappoa niinku helposti niissä stream-snappereissa, niin... Tietenkin siinä oppii ampumaan. Reagointi alkaa aika kovilla siinä. Joo, repo. Niin mikä siis oli? Mä en tiedä... Forsen. Niinku, musta tuntuu, että se tekee se tahallaan, mutta onko se vaan niinku ihan vitun idiotti äijä? Mä oon löytynyt varmaan 80 red dottia. Niin onko se ihan vitun idiotti äijä, että se niinku näyttää ihan kaikki serverin ideet ja kaikki nää heti alussa? Niin no siis on. Se... Sillä ei ole mitään väliä, että mitä se serverin idea, kun se on siinä vaan, että ne porukka katsoo, että milloin se menee peliin. Ja ne pyrkii samaan aikaan hakemaan, niin siinä on hyvä chanssi, kun niitä on tuhansia tietääkseni. Eikö niillä ole sillä joku Discordikin, jossa on joku, oliko se 2000? Tuhat jäsentä, mitä joku oli sanonut. Niillä oli Discordi, siellä oli jo 2000, jos mä... 2000. Se on ihan vitusti porukkaa, niin melko varmasti joku niistä pääsee mukaan ja... Et se on aika vaikea se estellä. Se pitäisi mutettaa pelit ja kaikki, että mitään ääniä ei kuulu ja... Sit puhua paskaa jossain random vaiheessa vaan, tai pyytää jotain kaveriaan laittaa jossain vaiheessa se hakemaan. Ihan jotenkin randomisti. Hirveä homma se olisi, mutta se saisi piilotettua sen, että milloin se menee peliin ja... Hyvällä tuulla pelatarauhassa. Esim. Mikä se vaikka se Grims, niin sehän laittaa vaan niinku semmosen overlay, että
siinä on niinku sille, että siinä ei näy siitä näytöstä niinku mitään. Et se vaan niinku, siinä lukee, että joining in the game, ja sitten yhtäkkiä se on jo pelissä sille, että lentokoneessa. Niin, siinäkinhän sekinhän tekee sen, että se niinku lähtee melkein samaan tien hakemaan, niin ei se varmaan hirveän vaikea päästä siihen samaan peliin, jos vaan porukka hakee just silloin, kun se loppuu. Joo. Jos se on tapana, mutta silti se auttaa. Ne ei tiedä, että onko se samassa pelissä kuin se. Ei niinku peli alkaa. Mulla on kolme tollasta niin Red Dotti. Haluatko sä kyllä cheekpäin sinne? Mä voin ottaa Red Dotin. No mulla on 8X ja 2X ja Holoa ja... Mulla on mini 8X. Jos se tarvii 8X, mä voin ottaa. No just mä laitan heitä tohon mini. Ei ku tää Sansa. Mikä on se sulla? Kari. Joo. Mulla on siihen kompensaattori, niin muuten tohon sun SR mini. Joo, mä laitan tänne Red Dotteja tänne, mä merkkaan he teillä. Mä laitan tänne. Teillä on joku minit ja karit ja tällä sitten. Mulla on VSS ja Vektori. VSS on vitu hyvä, koita sitä. Osaat sä käyttää sitä niinku rangefinderia siinä? Ne viivat sivuttaa sitä. En. Okei, okay, eli se toimii sillä tavalla, että siinä katsotaan ne viivat, niin oliko se suurin niistä on 100 metriä. Jos se tyyppi mahtuu siihen ylimmän ja alimman viivan väliin, niin se on 100 metrin päässä. Sun ei tarvitse mitata silleen. Ja sitten on 200 ja 300 metriä. Ja sitten ne tähtäimissä se keskimmäinen viiva on 100 metriä. Se alempi viiva on 200 ja 300 ja 400. Se on sillä tavalla tähätä. Ja sitten siinä se puoli, about puolivälissä oleva viiva, se on niinku jos se vihu on kyykyssä. Niin sä voit katsoa sillä tavalla tähtäätä siinä, että katsoa, että miten mahtuuko se mihin väliin suunnilleen, että paljon siinä avautun matkaa. Sen takia katso, se on hyvä asia paikalla oleviin pihuihin. Jatka. Saanko mä olla meidän lääkintämies? Mulla on 6 first aidia, 1 medikki. Moravina, tere tuo. 5 energiajuomaa ja 1 painkilleri. Tarvitsi joku jatkaa. Tällä hetkellä en. First aidia tai... Koska mulla ei oo yhtään. Ja sit mulla on cheekpad jollekin, joka haluaa. Se on ihan hyvä johonkin. Kari, mä en oikein tarvi. Jos bullet loopsit löytyy, niin mä voin ne ottaa. Musta tuntuu, että Karin bullet loopsit on tosi harvinaisia. Mulla ei tule niinku meikä ikinä mukaan. Mä en oikein tiedä, onko se harvinaisia. Mä en koskaan ottanut niitä ikinä, mutta nyt kun mä oon kattanut, niin ei... Se on kyllä totta, ei cheekpadista ole mitään hyötyä Karissa. Mutta ei, sitten taas, ei, kato, kun sehän on pulttilukko, niin se kumminkaan... Se on kato hyvä, jos sä joudut niinku useasti ampumaan putkeen. Niin kuin minissä se olisi hyvä, mutta kun mini ei saa, plus se on muutenkin semmoinen, että kompensaattorin kun laitat, niin se ei melkein potki yhtään. Mutta SKS se on melkein pakollinen, että se ase pysyy jollain tavalla vittu hallinnassa. No niin. Joten... Ja sitten AVM näihin sä et saa muuta kuin ne, joten sama ottaa. Niin syvemmin, millaista ne sun niin video niin paskat oli? Grafiikka-asetukset. Siis mulla on kaikki muu mini meillä, paitsi Antalaising ja sitten toi niinku teksturit. Antalaising on ultrilla ja teksturit on midumeilla. Ja sitten mulla on resoluutio 1680x1050. Rupesin miettimään, mikä vitu resoluutio on, mitä mä häpätän. Mulla on se. Tää niinku leikkaa vähän sivuista, mutta tää venyttää keskeltä. Tää resoluutio. Sen takia me ei nähdä niin hirveesti sivuille kuin te. Te voitte nähdä sivussa jonkun vihun, mitä me ei nähdä. Mut first personissa sen takia mulla on just se toi Vovi maksimissa, että vähän auttaa, mutta ei tää silti. Ai niin, se oli just se. Se oli se asetus, joo. Se tietenkin tiputtaa vähän frameja, jos sä laitat Vovi maksimi, että itelläkin olisi paremmat mistä frameit. Mistä sä saitkaan silleen, että sä näet paljon niin mulla on äsken bullet. Grafiikka-asetuksessa on VOV. Eiku FOV. Ja. Mikä VOV? Wow! FPS camera wow. Joo. Se niinku laitat maksimiin 103 astetta. Se niinku vähän... Se on muutenkin sillä tavalla niinku... Että jos sä oot lähellä näyttöä, se kannattaa pitää mahdollisimman suurena. Koska se silleen niinku tuntuu luonnollisemmalle. Jos sä oot kaukana näyttöä, niin pienemmälle. Jatka. Mulla on FPS-kamera vuoko niistä 3 brightness 100 näistä, niin... Screen cell 70. Aa, niin, screen scale. Mikä resoluutio sulla on? No se mikä sä sinä... Mikä sinä sanoit. Ah, okei, okay, no... Paljon sulla on frameit? Onks sulla FPS-mittari päällä? No mulla on Steamin FPS-mittari päällä. Paljon se näyttää? Joo. Mä laitoin no, tän... No, nyt on 30 välillä...
on se 50. Ah, okei, okay, no joo, sitten mä suosittelen, että melkein otat kaiken vittuun vaan ja tiputa resoluutio vaikka vielä entisestä, jos 1280x720, koita, onko se liian huonon näköinen sulla? Se on niinku 1280x720. Aha. Et niin, ja tokihan se nytkin laskee vähän noita frameja, kun sattaa. Noniin. Vittu. Joo. Noniin. Joo, se laskee, mutta se on kato silleen, että jos se saa nyt hyvät frameit, niin silloin on ihan helvetin hyvä frame silloin, kun on hyvää sää ja kaikkea. No joo. Ja jos se pystyy pelaamaan 720p:llä, niin nosta se screen scale 100%, niin se on tarkempi. Se et tarvii ehkä edes anti-aliasingia päällä. Katsotaan, miten itse tykkäät. Mulla on tää Vovi, mä laitan tää 103. Jos mulla on toi, mikä toi on? Tää 1600x, niin 900, niin mulla on siinä 50-70 fps välillä. Okei, joo. Näyttääks se sun mielestä hirveen huonolta? Näet sä niinku hyvin, jos sä katot kauas, niin näkisit sä siellä vihu liikkus. No, mä oon muuten... Okei, no sitten katot sille, että mikä on hyvä asetus ja tiputteleet niitä. Kannattaa niitenkaan vähän säätää. Itelläkin on siinä, että mulla oli... Käytin yhden illan siihen, että mä säädin asetuksia. Nää oli parhaat, mitä sain, mutta kun... Sitten kun mä otan streamin pois, mulla on 20-30 fps enemmän, joten... Se ei hirveesti kerro siitä, että miten mulla oikeesti FPS. Mä katsoin toi Fobi pois jostain. Tällä hetkellä kun juoksin täällä sisällä on 60 ja tippuu vielä 40 ja... Tää on ihan vitu anurista. Sup. Menisin panna exittyy loppynappia. Hei, ota sulla AK, eiku. M16. Mä haluaisin jonkun AR, mulla on vieläkin tää VSS. Tuolla on AK-ta tuossa keskimme näissä taloissa. Tarvitset jotain? Jos joku tarvii jotain... Onko ylimääräistä suppressoria? Ei oo kyllä, mulla on vaan kompensaattori, mutta sulla on näkään tuo, niin siihen ei tarvii sitä. Onko jolla SMG? Joo. Haluutko silun siihen? Mulla on jo. Okei, haluuko pallo siihen ton kompensaattori? Mihin? Siihen SMG, ei vittu SR. Mulla on jo. Okei, no hyvä. Mulla on 8X Extended Mäkin ja... No niin, nyt löytyy AK. Nois. Mä en vaan luota tuohon mun VSS-taitoihin. Mulla on 4X-reddottikin tosiaan. Ei se mitään. Sitä kannattaa treenata, jos tuntuu siltä, että se on ihan helvetin hyvä ase, mutta se vähän epäilyttää, kun sä tiedät, että se on tehoton paska, mutta se on oikein käytettynä helvetin hyvä. Ota toi siihen sun AK, tuo kompensaattori, niin vähän helpompi hallita. Haluan jonkun toisenkin aseen kuin tää M4-ku. M4-ku? Mä voin ottaa M4-ku, jos se tarvii. Eikö se M6-A4? Mulla vaan tää ase. Niin, ei mulla on 7 energiatrinkkiä ja niin first aid ei 6, että... Jos tarvii joku, niin voi tulla hakemaan. Kahvilla se on ne kertoo. Mä käyn luuttaa ton kirkon. Kahvilla mä luuttaa tuota sitä kasiaksia? Jos sä tarvii, voi mä ottaa. Mä en mä sitä oikein AKH ja Vektori, mutta... Tiiäks sä miltä kuulostaa Vektori Silence? Se kuulostaa ihan hauskalle. Tuo on vitu hyvä sillä, kun se on saatana hiljana. No entä revolveri? Vittu! Mä okei, yks eteen. Mä vedin full vectori modella, ihan kaikki suppressorit kaikki. Niin pelissä 10 tappua tulin to 2 solo. Meni ihan hirveti hyvin. Ois ollut ihan kivempi, jos ois saanut sen 11 tapon. Siis tyyppi oli istu puulla. Mä juoksin sen ohi, sit se alkoi ampumaan selkään. Mä oon käynyt ympäri ja sprayin sen alas vectorilla. No näin. Okei, me ollaan alueen keskellä. Tämä vittu kun tippu framit 30. Inhoon välillä striima tätä peliä, kun... droppaa frameit ihan ihmeellisesti välillä. Mulla on 7 eessä. Nice, ja mullakin on 7. Ja hyvä 7. Vittu täällä on paljon näitä. No niin onkin, täällä on kaikkea medikamaa. Paljon teillä on first aidia? 3. 6. Mulla on 1 vaan. Okei, mulla on 24 fps, mitä helvettiä. Hei, voit sä heittää pallo 2 Santselle ja 1 rapsuttimelle noita first aid, sit kaikilla on 3. Joo, pystyn tuukaan hakemaan. Saadaan sillä tavalla hyvin tasaan niitä ja mulla on 1 medkitti vielä ja 4 painkilleri. Mulla on vain 1 painkilleri, joka vähän vituttaa. Ui jumala, tossa on N4. Nice. 2 tohon. Pitäskö mun tiputtaa tää vektori sen M4-sen tilalle? No, mä suosittan, että AK ennemmin heität vittu. Vektori on hyvä lähellä ja sulla on siluvis siinä. Onko sulla extended mäkin? Joo. Joo.
Hyvä, no sit se on hyvä. 13 panosta, niin se on vähän, et se ei oikein. Kukaan ei tarvitse chippeliä? Ei. Kampu. Minä. Sillä meni moti aitaan varmaan. Niin justi. Joo, no vitu aidat. Kiitos. Tämmönen läski. Tuukaa hakeen medi. Oota. Missä sä oot? Kuka sä? Tämmönen läski, hippen jakso hypätä niin tommosen aijan yli. No, ois muuten hyvä ampua tonne. Onneksi mä koskaan aikaisemmin älynyt, mutta tästä vittu ois streamshotti tosta ampua. Sehän on ollut niissä testisarvoissa nyt. Joo, huomaa varmaan streamistäkin tää vähän tökkii. Mulla on nytten 34-36 fps. Vähän kauan sitäkin sai odottaa. Oh, tälleen vois liikkuu. Mukavaa. 80 fps. Ei, autojen äänet mua taltuneen sikkana. Läktis. Mut ei hirveesti hyödy. Inhoan tätä sadekkeliä ja muutenkin täällä seisominen on vähän semmonen, että mun kone aika kovella, mutta täältä on hyvä kattoo kasiakselle, että näkyykö jossain jotain. Rapsuti tuossa. Sillä välillä kun muut luut täällä, mulla on ihan mediocre tavalla, että näillä pärjää jotenkin. Okei, Sautissa kaukana auto. Pellon toisella puolella. Siellä oli idäsiä. Sautti. Joo, ei tarvi välittää sit, mä ajattelin info, että siellä on niinku... Sen pellon toisella puolella, sen nyppelä, niin siinä pikkukylässä sen nyppelä toisella puolella on rukkani. No, en oikein nähä nyt tosta noin. Niin. Tulee ihan vitun kaukana vihoja. Meillä oli kerran kaverin 8x. Ja me siis vaan niinku niin kateltiin. Sit sinne tippuu droppi ihan sikkakaalas pellolle. Mä nähään sen niinku täydellisesti. Sit sinne ajaa auto. Yhtäkkiä se auto katoo ja se droppi katoo. Me ollaan vaan silleen... Minä ne katos? Missä oli Sautti? Ah, tuolla. Sä mä et näin noin kauas. Eikö näin? Siis... Puhut edessä noin. Knokki yks. Tonne joku 700-800 metriä. Nois. Nice. Sun ehkä kanttis yrittää finissa tossa, niin... Kuoli! Mutta... Vittu! Ai saatana! Vittu ne ihmettele, ne on tulla niinku... Mä laitan markkeri. Mitä ihmettä? About tuo... Eiku, tuolla. Markkerilla. Tuonne mä tapoin kukkulalle pari tyyppiä. Vittu ne ihmettä, niitä kaveri kuolee vaan viereen. Saatana. Ai joo, mä näen. Ei vittu. Tuli kyllä nätti. Ai saatana, nyt on hyvä mieli. Vittu mä haluaisin kyllä nää niitä ilme. Ei, kellä nyt se on se first aid kit jentää mulle? Tää? Pallolla oli ne. Juu, rap. Ihan... Nyt meni kyllä mun niin luot ja meni ihan... Ah siis tosiaan Lely, sori, vastannut vielä, mutta... Se on tiedä jonoon, että tässä on pari tyyppiä, jotka tulee ennen sua, että... Mä oon luvannut, että ne, jotka ensimmäisenä kysyis, ne vielä paikalla. Ai tuolla on vielä tyyppiä. On, mä näin. Come on. Meidän muuten pitäisi lähteä areelle. Lähdetään alueelle näet. Tuutko sä hakemaan first aidin? Tässä. Tossa. Tuolla. Näet sen takana. Jaa. Lähdetään alueelle. Fuck. Tää nimittäin on aika kipeä. Ei tää vielä, sä tuu mitään, mutta... No. Turhaa damakeisekin on. Vähän niinku toi katolta hyppäämisidea. Mä hyppäin täydellisesti tuon katolta. Joo, mä en tiedä mitä vittua mä tässä ajattelin. Mä en kyllä malta ottaa, että mä näen, että paljon tuo matkaa oli. Toivottavasti se oli joku... Northeast-60 juoksee kaksi tyyppiä tuolla... Vähän... Melkein pellon päällä. Tiiä. Tuo on kyllä mun ennätysshotti, se on varma. Eikö se ollu avaa tossa? Mennäänkö joka alueelle? Jossain siellä. Mä en ainakaan itse voi reddit. Aa vittu jekku. Saatana. Älä puhu tommosista. Vittu. Pizzaa ja kebabia. Onko mun näytös jotain liikkaa kebabi. Vai? Onko siellä hyviä ne pitakebabit? No sama täällä. Täällä kuulemma oli yhden mielestä semmonen, että tää katso, se ei tykännyt sitä, että se sisältö oli vähän niinku kylmä. Salaatti oli kylmä heitetty sinne. Vai mitä se oli? Ja kyllä se leipä oli vähän siellä niinku kylmä, et se ei ollu silleen niinku... Sykkää enemmän miten Jyväskylässä tehdään. On mukava maukka, et mä ite en oo nimittäin muuttu sinne kuin yhden Lidlin semmosen pitakebabia, se oli ihan täyttä paskaa. Muuten testi sun varmaan kannattiin ottaa tosta joku klippi sitten, kun sä oot vaikka lopettanut striimiä. Joo, mä meinasin, että tuo on ihan hyvä tallentaa. Mun pisin shotti, mitä mä oon tehnyt tähän mennessä. Ja se oli ihan hyvin. Vähän aikaa meni siinä katsoa, että mihin kohtaa suunnilleen pitää ampua. Kato, kun se just nosti sen tyypin, sit se ammutaan uudestaan knokki ja sit se kuolee. Joo, tuon kuollu.
Eikö tuolla on palaava auto, niin mä katsoin, että sen kyydissä on joku tyyppi vielä. Eipä ollu. Tuolta menee auto, niitä ammutaan. Joo, tuolla taloilla porukkaa, niitä ammuttiin jostain taloilla. Täällä oli yks parakka. Jaha. Lähdetäänkö juoksu kiertämään vai suoraan sinne päin? Missä sä olet näytä? Ui saatana. Ne on varmaan ne, jotka ampuu sieltä vasemmalta tuolta nortista. Ei oo. Onko? Missä tuolla on? Missä joo, sampu talo ostamaan. Hemmettikö mulla ehkä red dotti mua? Joo, meidän kyllä pakko melkein nyt ohi päästä. Hei, Santtu. Joo. Okei, okay, joo. Käskö ottaa väliin. Thanks. Tuollakin ovet auki, hei. Aha. Ui oh saatana. Hei, kuka vittu? Mistä ne ampuu? Rapsutin blokkaama. Asuttu. Hyvä. Fuck off. AVM. Niillä on AVM. Grevaatteks te? Pääset sä, eiku. Kato, et se on suojassa. Mä oon suojassa, Miltä talolta se ampuu? Mä en tiedä kummasta se oli. Silloin AVM, punainen. Mä en pitää lähteä liikkumaan. Joo. Me tekee boosterit täyteen, kun lähdetään liikkeelle. Saako pallo ylös? Ah, hyvä. Muistakaa, kun otatte boosterit tai hiilatte, niin liikutte vähän tälleen ympyrä, että on vaikeampi osu, jos yrittää karilla vetää yhtä hedua. Mulla on... Hyvällä tuulilla sampuu hutiin, niin kuin ite ainakin teen sitä aika usein. Mä oon huono sen takia karilla, että... Siksi pitäis treenata. Joo, meidän pitää mennä. Onko kaikki ready? Joo, nekin liikkuu. Tää tulee sattumaan sitten, mutta onneksi meillä on hiili. Mulla oli 2 first aidia ja 2 medkittää. Mulla on 3 first aidia ja 2 painkilleria. Okei, tää oli vähän huono idea jos tältä puolta. Tossa on sit bugi, mutta... No 2, joilla on kiire, niin menkää te. Mulla riittää hiili. Joo, ois 2 sillä voinut mennä, että... Ei se mitään. Siinä oli 2 gummia. Ah, no vittu. Joo, noilla on auto vielä tossa. Tää kun pääsee perille, niin tää ei muistakseen vielä sattunut niin paljon. Se seuraava oli se, joka rupee sattumaan. Eiku tää taisi olla. En mä oon vittu varma enää. Katotaan. Taisi olla se, että tää sattu. Ylipää, siis vittu, se oli AVM tietenkin. Se oli se 2. Nyt sen kun mä oon tossa saatana, se on hyvä. Joo, taitaa tällä se, joka sattu. Joo, tää on se, mikä sattuu. Okei, meillä on alue. Että yritetään päästä puille. Ne vihut on muuten sitten lähellä tää. Ei vittu, mun on pakko hiilata ennen kuin meidän alueella. Mulki on pakko. Mä rupeen hiilaa alueella nimittäin näin heikkona. Vittu, hyvä. Varmaan noilta taloilta tuolla. Ai saatana, joo, joo sieltä parvekkeelta. Tietenkin sillä on SKS ja vittu heiluttanut. Eikö ei? Eikö se klokkasi jonkun muun? Eikö mä oon tänne? Ai. Joo. Mä tietenkin mä kuolen. Vittu. Mistä? Vittu on mun vähän uti. Ennakoin liikaa. Tuossa ei siinä on se talo. Tuolla Eastis. Come on. Tuli ehkä vähän huono info. Kun et talolta saatetaan. Vittu se liikahtaa aina. Sillä on AVM. Varokaa, että sillä on AVM. Se on sitten, että jos se ei ole HP, niin... Te kellä osaa antaa first aid? Monta sulla on? No niin, syvemmin, kuinkahan missä? Mulla ei anna. Se vittu liikahtaa koko ajan, mä inhoan tolle liikahtavia targetteja. Kun tuolla panoksella kestää vähän aikaa liikkuu. Nyt on mun yli taas! Älä nyt vedä! Odota hetki! En vetänyt. Joo. Ottakaa multa mun asuttu. Kaikki, mulla on 8x ja first aid ja kaikki, ottakaa ne äkkiä ja Matti sun first aid jo. Ottakaa kaikki boosterit. Joo, mun pitää opetella mitään 8x:llä ampumaan tällä aseella. Kaikki minkä voittaa, ottakaa. Se tykkää sanoa AVM. 20 jäljellä näin pienellä zonella. Boy. Pitää liikkua. Parvekkeella. Joo. Oh! Voi, toi oli aika hyvä hyppiä. Tommonen Dr. Respected.
vittu. Joo, sillä on Karisen kaverilla. Sä et saa mitään suojaa tosta. Ja niissä taloilla on porukkaa, ainut noista haluat suojaa. Siellä taloilla on varmasti porukkaa, kaikki voidaan kiinni. Yks tuli ulos siitä, se on tuolla oikealla puolella. Osuuttu, mutta se varmaan hiilaa. Sä oot... Oleta sinne maattelua tuollakin. Se meni sisälle. Joo, niitä heitetään granaateilla. Mä heitin. Ah, okei. Okay. Kun mä oon tässä niitten lähellä, kun... Olisikö täydellinen shotti? Asia ja luuttaa sitä. Really? Osuu, mutta... Joo, se pystyttekö te kattoo tätä taloa, ei, jos mä juoksen siihen? Joo, kattokaa, hei. Tymän, kato sitä taloa, kato taloa. Mitä sanoisin, että... Tuolla Eastissä ehkä yksi tyyppi. Joo, se joo, siellä on. Dropin lähellä. Joo, siellä on yksi tyyppi. Kävi ottaa dropin ainakin. Ehkä ei kaikkea kannata olla... Ah, jätiksi. Nokki. Mistä? Oho! Missä? Eastissä yksi nokki. Mä katon vähän tästä, että... Meitä ei pusketa. Joo, sen kaverit on varmaan tuolla puntukana. Se talo ei oo alueella. Ne, talolta ampuu. Joo, se kuoli sinne kauas. Onko tossa meidän eesalueella talo, että näin katsotaan suoraan? Mistä tuolla talolta ampuuttiin? Ne ampui tuohon talolle. Tuo UAS lähti liikkeelle. Ase. Mut mistä siellä talolta ammuttiin? Meidän pitää liikkua alueella. Parvekkeelta ammuttiin sitten. Minä ampun parvekkeelta. Niin, mutta mistä talolta ammuttiin? Siitä mikä me on vieressä on tuo. Mi... Sieltä. Kobi. Kuoli. Nice. Yksi juoksee sieltä takaa kautta. Osuttu ehkä pari kerran. Ajat liikkeelle äkkiä. Mä en voi sprintata. Meni puun taakse. Joo, meidän selässäkin on porukkaa. Meidän selässä on kaksi tyyppiä. Joo, oikealla ammuttiin. Tuli äiti ilmantoja. Tee vasemmalla tyyppi, tee vasemmalla tyyppi. Nyt voi yrittää ehkä nostaa, jos tietäisi, mihin se yksi jopa. Jos sä oot hullu, niin voit yrittää. Kaksi tyyppiä on meidän takana, kaksi tyyppiä. Joo, ne sotii keskenään. Joo, mä nostan sua. Joo, vittu. Sä pelastit, hyvä. Nyt meidän pitää mennä suojaan. Onks siellä kaikki kuollut? Tuolla kiven takana ei ollut kuin vaan yksi. Okei, okay. Syötkää selkää, Eastia. Siellä on loput. Sokerikuutio, vip. Mä menen kiven taakse. Niinku vittu, alue on tuolla vielä. Mä knokkasin äsken yhden tuolta vasemmalla. Tuu pois siitä. No, se on suoraan vihu ees. No on tuon pieni... Joo, tuon pikku mökin takana. Onko tosta... Onko kellään muuten 5-5-6 yhtään? Mulla on vaan 3-5-6. Meitä on enää 2 vihua. Täällä on 5-5-6 Eesti. Joo, mä tuun hakemaan. Yks knokki. Ei, tää on käynyt hullut, kun menkää auttaa. Yks on knokattuna, niitä on enää yks jäljellä. No mun piti ottaa ammuksia, että... Varmasti riittää, ettei suojaa. Onko ne hirveen kaukana meistä? Nokki. Nice. Kummalla käykki peräänä? Se hiilaa. Eastissä siellä, puilla. Eesti, tappakaa ne. On ollut kummatkin knokissa, hyvä. Me ei kato. Kiitos. Kaksi voittaa putkeen. 6 tappoa, 117 hitpointia. Knokkasin kato kummatkin kerran, sit se ehti nostaa sen ja se oli kato ihan vitu heikko. Mä tappoin se, joka oli viimeinen. Joo, mä ammuin sitä vielä kerran rintaan tossa, että sen takia mä toivon, että älä vittu sano, että se ei kuole. Mä sain yhden tapoa ja 18 hitpointia. Mulla on 2 tappoa ja hitpointsia 33. Joo, Sanse, helvetin hyvä, että sait nostettua, mut siinä... Mä sain tosta mökiltä 2 tapettua ja sit tuohon toiseen osuttuun ja... 4X:llä Kari on ihan vitu hyvä tolla etäisyydellä, mutta 8X:llä ei vittu osu mihinkään. Mun pitää opetella vähän Karia vielä, mutta kyllä toi ihan hyvin meni. Tän hetkinen, no... Katsotaanpa se sun pisin tappo nyt. Joo, mä vähän chillaan tässä.
Oli semmonen hikoilumatsi. Helvetin hyvä muuten tapoit sen tyypin kivellä, se melkein tappoi Sansen. Jos sä et ois tappanut sitä, me oltais hävitty peli siinä vaiheessa. Tai no, en tiedä hävitty, mutta meiltä olisi tippunut kaksi, olisi ollut yksi loppuja vastaan, niin... No, on mä tullut kolmanneksi, vaikka mä pelannut Squaria ja mulla oli vaan Scar L ja... 8X. No. Mun ääni Scar F. Joo, siis tohon mä voin vastata se, että kaveri on tullut toiseksi, vaikka se istuu vaan puskassa koko vitun peli. Sillä oli hyvä toinen koko vitun alue melkein tulee sen ympärille. Kaverit kuoli, kun oli varmaan 5 elossa. Niin... Ei herra Jesus, kun on vaikea. Hyvää peliseuraalle. Että... Joo, toinen kana putkee. Mutta mä en usko, että jatkuu enää, mutta... Vittu mitä hikoilua. Harmi, että oli NA:lla toi pisin, mutta ei voi mitään. Pisin se on silti. Mulla on tosin mitä vittu väliä se missään. Lasku... Arvatkee 2 kertaa paljon se on. 300 metriä. 928 metriä. Oho! Mä en ole muuten pitkä matka. Mä en uskin lähemmän. Toi jos lähettää jonnekin klipeille johonkin, joka tekee niitä, niin aika varmasti pääsee. Jep, aika helppo. No ei sitten Andy. En mä tiedä paljon se on vetänyt. No tai varmaan 1000. En ihmettä.